Muuan Albert Einstein on sanonut, jos mehiläiset kuolevat, ihmiskunnalla on vain 4 vuotta elinaikaa. Ilman pölyttäjiä emme voisi syödä esimerkiksi omenoita tai mansikoita. Ympäristömme hyvinvointi on kaikkien vastuulla. Miten tämä on huomioitu teidän yrityksessänne? Korpikuusikon hunaja tarjoaa teille oma mehiläispesäpalvelu. Hankkimalla oman mehiläispesän saatte yrityksellenne 50 000 pölyttäjää. Me hoidamme mehiläiset avaimet käteen palveluna ja te pääsette jatkossakin nauttimaan pölyttäjien työn tuloksista. Mehiläispesät voivat sijaita joko yrityksenne omalla kiinteistöllä tai yhteistyötarhoillamme. Entäpä se hunaja? Jalostamme mehiläistenne tuottaman hunajan liikelahjoiksi, yrityksenne ympäristövastuullisuuden käyntikorteiksi. Vastuullisuus luodaan yhdessä.